Moni lapsi saa kännykän jo silloin, kun aloittaa koulun. Nuoret, ne on aktiivisia somettajia, mutta mitäs meidän vanhempia pitäisi asiasta tietää? Kysymyksiin vastaa Terhi Pietilä, joka on kansallisen omaperheverkkopalvelun asiantuntija. Terhi Pietilä, mikä on tärkein asia lasten sosiaalisen median käytössä? Omaperheverkkopalvelun mukaan niin kaikista tärkeintä on, että aikuinen on oikeasti lapsen rinnalla ja tietää, millaisia sovelluksia hänen lapsensa käyttää. Miten voin tietää, mitä lapsi oikeasti tekee puhelimellaan? Entä miten ohjaan hänen somen käyttöään? Se on hyvin vaikeaa, mutta paras tapa varmaan on pyytää lasta suoraan näyttämään, millaisilla sivuilla hän käy ja mitä sovelluksia hän käyttää. Tutkikaa niitä yhdessä ja sopikaa pelisäännöt, kuten kuinka usein ja missä kännykkää saa käyttää. Kerro lapsellesi, että hän voi aina kysyä aikuiselta, jos jokin somessa mietityttää tai huolestuttaa. Jos sitten havaitsen sosiaalisen median käytössä jotain epäilyttävää, niin miten toimin? Varmaan paras tapa on ensin lapsen tai nuoren kanssa katsoa sitä asiaa yhdessä läpi ja olla aikuisena tukena ja valmis selvittämään esimerkiksi kiusaamistilanteita. Mitä on tapahtunut, missä ympäristössä ja keitä tilanteisiin liittyy. Ja jos on kyse kiusaamisesta tai vakavammasta, niin tietenkin kannattaa ottaa yhteyttä esimerkiksi opettajaan tai toisiin vanhempiin tai jopa poliisiin. Netti on tulvillaan kaikenlaisia vinkkejä, mutta mistä voisin saada konkreettisia vinkkejä ja lisäohjeita lasten sosiaalisen median käytöstä? Omaperhepalvelu on tähänkin hyvä ratkaisu, että sinne on koottu ammattilaisten tietoa lapsiperheiden arjesta ja linkkejä luotettaviin lähteisiin ja sieltä löytyy kyllä monta artikkelia tästäkin aiheesta. Kannattaa tutustua. Mikä tämä omaperhepalvelu sitten on? Omaperhepalvelu on osa sähköistä perhekeskuspalvelua. Eli me tarjotaan digitaalisessa muodossa ihan perinteisiä perhekeskuspalveluita, joita asukkaat, kansalaiset saa hyvinvointialueeltaan, mutta tämä palvelu on viety myös digitaaliseen ympäristöön ja oma perhe on yksi osa tätä sähköistä perhekeskuspalvelua. Tätä omaperheverkkopalvelua on ollut tekemässä aika iso joukko asiantuntijat, jotka todella tietää, mistä on kysymys. Kyllä näin on, että asiantuntijat, jotka näitä artikkeleita omaperheeseen on kirjoittanut, niin tulevat todellakin sieltä ihan ammattilaisten kärkijoukosta, että siellä on todella luotettavaa ja asiantuntevaa tietoa. Tästä palvelusta siis löytyy paljon artikkeleita, löytyy vinkkejä ja löytyy myös neuvoja siitä, jos sitten tarvitsee syvempää apua. Eli tämä palvelu tietää, mistä sitä apua löytyy. Kyllä joo, että täältä palvelusta sä voit käydä lukemassa niitä asiantuntija-artikkeleita ja samalla se omaperhe.fi-palvelu nostaa sulle esimerkiksi sun alueella olevia muita palveluita, hyvinvointialueiden tai kuntien tai kolmansien tahojen tuottamia muita palveluita, jotka sitten vie sua vielä eteenpäin ja tarjoaa sulle vielä syvempää asiantuntemusta.